opiskelut? Kirjoittamisen vai puhumisen? Puhumisen itse asiassa, no käsittääkseni juuri enemmänkin näitä lauseita, asioita. Eli peruskommunikaatio. No niin. Ai niillä on semmonen trippi tulos. Tulevaisuudessa, paitsi että sekin kun tosiaan Turo laski, että no niin. Se laski, että paljonko sinne reissuun pitäisi säästää rahaa, paljonko sillä todennäköisesti kuluu, että saadaan koko paska maksettua ilman tarvii huolehtia mistään. Se laskee ne 10 tonnin paikkeilla se on. Mitä? Niin, kun siis... Se on 2 tonnia sinne ja takas. Lentolippu. Se ei ole 8 tonnia. Jos sillä aikoo olla kuukauden. Kuukauden? Niin. Okei. Niin. Se on vähintään niin sanotusti, no sanotaan, että 50-250 yö. Riippuen missä yöpyy. Takana. Niin, no se muuttaa paljon. Esimerkiksi. Sitten kun ne tosiaan, kun kyseinen henkilö ei ole sellainen, että se menee johonkin kylään sille vierailemaan tyyliin niin. koko ajaksi, vaan se liikkuu ympäri maata. Niin. Just Siinä että on jo kaikki periaatteessa. siellä on se yksi luostari, johon mä joskus ajattelin mennä. Mut se vaatii vähän sellaista tietynlaista sitoutumista. Vaatii sellaista munaa, mitä on nunnalla, mutta ei sulla. Niin. Niin! Fuck! I'm not pretty smart. Eikö siellä oikeastaan elätetään itse itsensä? Sä saat ruuan, mitä sä oot ite viljellyt. Tällä periaatteella. Mäkin kuulin siitä. Missä on yleensä ollut vain useampi henkilö, sitten on ollut joku, joka on ottanut kaiken hyödyn siitä, ja sitten se on joku ilta sanonut, kun on kaikki mennyt päin vittä, että ottakaapa kaikki tästä lasillinen tämmöistä hassua viiniä. 10 tonni. Sähän menee ensi vuoden puolelle varmasti ylikin. Varmasti. Jouluksi Japaniin. Mut se, Eikö se ole aika märkä keli loppujen lopuksi? No riippuu vähän mitä osaa. Rieska. Käärme, varaali. Nämä ovat tärkeitä. Very important. Legenda on käärme. Verotti on varaali. Kuinka Leo muistaa salasanat? Kiva. Nykyään. Sanke! YKK! Vittu se tietää mun salasana. Vittu se oli läppäviä yhden videon jälkeen. Ei pysty yhtään ajattelemaan niitä Big Boss-hahmoa ylipäätänsä enää Snake. Se on Sanke. Sitten se on siinä vitosessa mikä Venom Snake. Ei tikkarien enää suuhun. Suuhunhan se meni. Mutta ei vatsalaukkua asti, kiitos. Jätkä vetää tämän käsinukkeen vähän väärinpäin. Käsinukkeen normaalisti laittaa perseestä sisään, jätkä lähtee suusta perseeseen. Puhuu perse. Musta poliitikon uraa tulossa. Älä nyt, juttujen taso ei kuitenkaan laske silleen, että paskaa tulee molemmista päistä. Ja tämä ei mennyt striimiin. Meneehän se. Menehän, se on koko ajan live. Äänet menee. Aha, hyvä juttu. Autohuumori paikalla. Tikkari suuhun, kiitos. Okei, kiitos. Ei mahalaukku. Niin, sieltähän voisi laittaa koneelta kuulumaan vaikka vähän musiikkia. Voi. Ei kukaan kuuntele musiikkia. 2015. Se on niin 80-luku. Mitä vittu? Ja. Tulee kelli ja tekee musiikkia. Oota, mä käynnistän tuon beatboxin. Kiitos, olut oluena, ei kuolalla. Lekeläski päätä, skarhuu jyystää. Yeah. Blue screen of death, vittu jätkällä on sama paite kuin blue screen. Älä tapaa.
vasta pelissä. Haavelin jo. What were you expecting? Taas tikkariin reikään. Mut se on reijät vähän hakuses. Kerroinkin saisin tikkariin reikään, mutta ei mahu. Niin se läppävikahan pelasi Trine 3. Oli aika pettymys kuulemma. Hyvä, tää on 2. Kekkonen. Nähdään sen videon lopussa, kato kun se oli striimistä etty. Niin nehän oli sanonut, että vittu, mennään pelaa Trine 2, tää on aika paskaa. Sitten lopussa, joo kiitos tästä alfa releaseista, että saimme mahdollisuuden kokeilla. Joo, kiitos. Ja video loppui siihen. Onko sä muuten kattonut, kun Soviet Womble pelaa Alien Isolationia? Suosittelen erittäin lämpimästi. Se mies ei ole hyvä paineen alaisena. Sepä juuri, mutta mä en jaksa katsoa sitä peliä enää. Hetkeäkään. Ei kun siis siinä se niinku, joo, teki tehtävänsä, se oli viihdyttävä, se toimi siihen mitä sen tarvi toimia. Mutta siinä pelissä oli aivan liikaa sellaista niin sanotusti turhaa, hidasta paskaa, mikä ei pitänyt niin sanotusti jännitystä yllä. Plus, että kun mä aloin pelaa sitä saman tien kun se julkaistiin Steamissa, niin se oli niin buginen, että siitä niinku ei mitään järkeä. Että Pikkupakka kävi sanomassa, että hyvä pelivalinta. Joo. Mikä? Pikku? Hiccups. Juu. Hiccups. Okay. Hiccups, joo. Hiccups! Tervetuloa! Meni jo. Se varmaan sanoi jo kuukausi sitten, mutta ei sillä varmaan kiinni. Aivan. Okei. Okay. Sä pistit timestampit päälle. Okei, hyvä. No itse asiassa pari minuuttia sitten tuumin. Okei. No. Niin, päivitäpä tässä vaiheessa se dashboard. Ai, mitä? Meinaatko? Kelli. Wow. Käskyjä. Joo. Komenna sitä. Playtime. Niinkö? Klikkaa tonne. Hyvä. Click. Remove. Vittu thanks. Mitä? Ei. Ei. Vedä se sinne oikeaan ruutuun ja laita oikeat asetukset, kiitos. Raahaa. Raahaa, ikkuna vasemmalta sinne nokkasi alle. Siis tämä Trainin asetushomma. Sinne Launcheri itsellesi. sinne. No niin. Sanoja. Siitä. Ja. Resoluutio. Jäi. Full HD, kiitos. No, eipä tuolla varmaan mitään muuta. Ei varmaan. Startti. Sohva. Juu, vilkkuu. Frozen White kyllä. Tää on Leopara-peli ja se vissiin näyttää edelleen, mutta no, näitähän sattuu. Game Capture. Apua. Varmaan joudut alt-tappaa sinne oikeaan kaimiin. Niin siis alt-tappaa sinne. Klik. Windows 10 se toimii klikkaamalla. Joo. Joo. Okei. Noniin, Trine 2. Trine 2. Okei. Se on sit mysteeri kukaan mikä. So the Trine had come for the heroes. Skip. The adventure was ready. Skip. Jee, mä olen velho.
Okei, ehkä skuvattiin vähän liikaa. Okei. Mä oon akka. Mä haluun. Mä olen läski. Okei. Tuossa on joku öljymelli. Okei, mulla ei oo meleitä. Okei, mä kuolin. Hyvä. Aha. Eli tää vissi alkaa, mihin on joskus jääty. Okei. Mun hahmo vaihtui. Joo. Laittui vai haittui? Paina tuolla. Aha. Siis kuka on velho? Minä. Ai! Great game. Great success. Meni co-op. Aha. Eikö sä oikeesti pysty sitä liikuttaa samalla kun sä oot sen Ei. OP. Niin kun sinulla pitää loihtia samalla. Hyvä, ota vaan. Sä et saa sitä. Great game. What are you doing, man? Aha, okei. Otit sit last checkpointin. Joo. Eikö ei me ollut tätä peliä pelattu ikinä? Eikö? Ei. Tee laatikko. Tadaa! Apua. Aina on laatikko oikein päin. Vittu! Voisiks sä nyt please? Eiks täällä ollut joku... Okei. Mä löysin napulan. Kartsani saatana. Okei. Mun täytyy... Rauhassa. Ei! Voi jumalauta! Harry Potter. Potter, please. No scope. Joo, no helppoa se on. Mut tuossa on kupla. Tämä tässä näin. Niin. Tämä tässä näin. Se varmaan pitää hankkia. Yes. Onko ylempänä hyvä aika? Okei, ei ollut. Mitenpä saadaan toi velho siitä? Aha, okei. Aha, jaha. Mä tätä. Aha. Mä läskin Terve. tälle puolelle. Tuolla kuka. No niin, keikkulauta. Aha, laatikko painaa. No, vittu. Ai! Jätkänä sinne auto. Okei, sit, go! Niin sä meet. Ikops, Twitch väittää, että peli on standojen parempaa. Joo, me tehtiin sama huomio. Mitä? Et Twitch väittää, että peli on standojen parempaa. Oikeasti. Mitä helvettiä. Se on vaihdettu aikoja sitten. No niin, joo, ja moneen kertaan, mutta silti se näyttää. Bitch. Haluatko nää pois sieltä? Ei. Mä auttan. Ei se minnekään halua. Näin. Okei. Archer to OP, please. Aha. Okei, voisin. Niin meillä pitää päästä Sä oikealle. voit grapplee vittu! Aivan. Aivan, voi vittu. Tässä ei oo tuplahyppyä, okei. Kiitos. Okei, auta tuo läski tuolla. Ai. Noin. Ai. Mä autan. Vittu. Wants to change chapter. No ei, en halua. Mä vaan kutelen näppäimiä tässä samalla kun on vuosi aikaa. Teemi. Hyvä. Mä pääsen sinne. Pääset vai? Pääsen. Abo. Kuinka lyön? Niin mä jäin. Apua! Auttakaa, en osaa lyödä. Mitä vittu? Mä yritän päästä sinne, mutta kun te hommot ette päästä. Eikö mä oon siellä? Okei. Selvä peli.